Britannian vuonna 2019 perustettu uusi työväenpuolue Workers' Party Britain VPB sai ensimmäisen kansanedustajansa, kun legendaarinen George Galloway otti upean lisävaalivoiton Rockdalessa. Galloway on VPB:n perustaja ja puheenjohtaja. Hän on kuuluisa vastustuksestaan Irakin sodalle, jonka johdosta hän sai myös potkut työväenpuolue Labourista vuonna 2003. VPB perustettiin vuonna 2019 Labourin parlamenttivaalitappion jälkeen rakentamaan uutta työväenluokkapolitiikkaa Britanniassa. Puolue on suunnattu vasemmistolaisille äänestäjille, jotka ovat pettyneet Sir Keir Starmerin johtamaan työväenpuolueeseen. Sen tarkoituksena on myös lähettää Labour-johtajalle viesti hänen kannastaan Gazan konfliktiin. VPB on julkaissut 10 kohdan suunnitelman Britannialle, jonka ensimmäisenä prioriteettina on imperialististen sotien ja taloudellisen herruuden lopettaminen, alkaen Natosta eroamisesta.